Nyt olemme saaneet viikon videon vieraksi Nikolai Babitsi. Terve! Terve! Mitäs ajatuksia sinulla nousee mieleen, kun kirkkaa taas muistelemme tänä syksynä? No, mulle tulee tietenkin mieleen oma isä ja ne fiilikset ja ne muistot meidän yhteisiltä keikkamatkoilta, missä mä oon ollut mukana, ja sitten tämmösiä ravintolareissuja Helsingissä, eli kanttiinavestit ja mäkkärit ja muut. Eli siellä on semmosia hyviä lämpimiä fiiliksiä ja muistoja. Nouseeko jotkut tietyt isäsi kappaleet ylitse muille? Joo, on lempikappaleita ehdottomasti, eli konsertinkin nimi, eli Hengaillaan on toinen, ja sitten toinen on niin kuin hyvältä soundiltaan, hyvältä rytmiltään, niin Kulman kundit. Sitäkin ehkä odotan myös konsertilta, katsotaan, että jos se tulisi. Katsotaan. Onko jotkut konsertin artisteista erityisen kiinnostavia sinulle? Joo, mulla on ehdottomasti niin kuin kaikki artistit on kovia, ammattilaisia, mutta siskoni ohella niin Pete Parkkonen on semmonen, kenestä odotan suuria. Okei. Ja nyt alkaa muuten olla jo kiire hankkia lippuja, eli nyt vaan kaikki hengaillaan.